Sen jälkeen HPK hyökkäys päätyyn. Valtteri Puustinen antaa paineen. Ei kuitenkaan kiekon riistoa saa aikaan. Taustalta Paajanen, Turunen kaksikko. Ja siitä laukaus ei onnistu tällä kertaa. Ja Otto Nieminen rauhoittaa. Ova säpinä käy koko ajan. Avauserässä ollaan kyllä kaasupohjassa menty. Paajanen, Turunen. Turunen maali taustalta. Sitten Laatikainen kääntää. Siitä ohjuri, käykö kiekko maalissa? Paajanen on ohjaamassa. Mennäänkö puhelimeen? HPK-pelaajat tuulettavat. Ja kyllä näyttää siltä, että kiekko käy siinä maaliviivan toisella puolella. Ja nyt katsotaan, varmistetaanko tämä vielä videolta vai onko siihen tarvetta. Päätuomari katsoo sitä kyllä todella todella läheltä, mutta kyllä tuossa luuriin mennään. Tässä tilanne. Kääntö maalille. Siitä tulee Paajasen ohjaus. Ja Jonne Virtasen kautta, kun se siihen kimpoaa. Kyllä, Jonne Virtasen kautta. Ja kyllä vahvasti näyttää siltä, että kiekko kokonaan maaliviivan ylittää. Tästä näin. Voisiko sanoa, että elämme vielä hetken jännän äärellä. Ei tarvitse elää kauan. Kiekko keskelle ja HPK johtaa kamppailua 1-0. Ja siitä puolustaja lähtee haastamaan laidalle. Budish kääntää Saloselle. Salosen laukaus. Ja siinä on palve maalin edustalla. Ja kiekko edelleen pelissä. Salonen. Lindgren nappaa kiekon. Ruotsalaispuolustaja avaus Innalalle. Loistava kohteeseen. Innala uittaa ja Haukeland. Missä kiekko? Vielä tulee peliin ja TPS selvittää. Olipa Lindgrenilta loistava syöttö pystyy. Henrik Haukeland pystyy kuitenkin pitämään tunnelit kiinni. Mikkilä. Paajanen. Lusenius Innalalle. Innala laukoo raudoista ulos. Ja keskialueella Kaapo Kakko. Palve. Budish, Nieminen, riittävän lähellä Paajanen, palve pitää kiekon laidassa. Oula, palve tulee kääntää Niemisen lapaan, sitten Budish irtokiekkoon ja kova kamppailu käydään. Kiekko on siellä Emil Larmin suojuksissa ja HPK selviää tilanteesta. Tuo oli hyvin pelattu. Kakko pyöräyttää, käyttää Niemisellä. Kakko, Budish. Ja Budish leipoo takaisin Kakolle. Nyt olisi viivassakin paljon tilaa. Kakko. Heikkinen. Palve. Tuleeko pitkä levitys? Kyllä tulee. Kakko. Kakko tekee tilaa. Laukaa! Ja laukaa ottelun ylivoimalla tasoihin. Nuorukainen tulee ja sivaltaa sellaisen laukauksen, että TPS:n illan toinen ylivoima onnistuu. Tavi lähtee haastamaan päätyyn. Ekeston Jonssonin kääntö. Freeman rystin puolelta kääntömaalin eteen. Nenonen. Ja sinne! Sinnehän se menee! Freeman kääntää maalin taustalta. Ja HPK siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. 15.54 pelattu. Ja Freemanin kääntö. Se tulee sieltä maalin taustalta. Ja meneekö se jälleen TPS-pelaajista verkkoon? Mikkinen. Palve. Vajaa 10 sekuntia. Eronen painaa kulmaan ensimmäisenä. Viimeinen kääntö maalille. Budishin mailla välissä. Ja Summeri soittaa. Tämän sarjan neljäs kamppailu Hämeenlinnassa päättyy HPK niukkaan 2-1 voittoon. Ja se tietää sitä, että Kerho johtaa tätä ottelusarjaa voitoin 3-1.